Tässä tosi tarina, miten toimitusjohtaja pettyi hänelle esitettyjen ideoiden vääntövoimaan. Toimarin tehtävä on luoda omistaja-arvoa kunnianhimoisesti, eikä vaan siirtää kansituolia Titanicilla. Istuin juuri valmistelemassa strategiaprosessia toimitusjohtajan kanssa. Kysymys kuului, mistä löydämme vielä paremman kasvun? Strategiamme on kyllä oikein, ollaan muutettu firmaa paljonkin, mutta lisää kunnianhimoa tarvitaan asioihin, joita tehdään. Toimari kertoo, että hän ei ole tyytyväinen esitettyihin ideoihin. Ei hän tuo auta minua tehtävässäni yhtään. Johtajisto on vähän ymmällään. Mitä ja miten sitten? Sinulle ei mikään kelpaa, olet niin vaativa. Keskustelussamme syntyi ajatus tehdä näkyväksi ja kyseenalaistaa nykyisiä tapoja synnyttää kasvua. Entä jos muutama perinteisistä kasvuoletuksistamme on vanhentunut? Päätämme kartoittaa kasvuoletuksia ja yllätys, yllätys, koko porukan voimin digillä. Kerron lisää ensi kerralla.